The gospel is about Christ Jesus, the Son of the living God. Eli evankeliumi liittyy Jeesuksen Kristuksen elävän Jumalan poikaan. It's not about a professor writing something and translating a few things and saying things, Ei se ole mitään semmoista, Not at all. että joku teologian professori kirjoittaa joku kirja ja vähän muuttaa sitä. The gospel belongs to the Lord. It's about his son. Evankeliumi kuuluu Herralle, se liittyy hänen poikaansa. Hallelujah. Halleluja.